Kyllähän meidät tunnistetaan muuallain ensiksi murteestiäksää. Mut jos meidän kanssa viettää toisenkin tovi, niin pian alkaa vastapuoli vaihtaa jalkaa. Me nimittäin puhutaan vähän, mutta asiaa. Ollaan me paljon muutakin. Ainakin me ollaan periksi antamattomia ja lojaaleja. Ja mikäkö me vaivaa? No ainakin tyhmät kysymykset. Energiaa ja tahtoa ei tästä kylästä puuttu. Jäyhiä ehkä ollaan, mutta enemmänkin me ollaan persoonallisia. Persoonia, jotka ei jää jalkoihin maailmallakaan. Persoonallisuus. Niinpä, se pitää tämän kaupungin tuoreena. Ja kiitoksia! Tää oli aivan loistava. Porin leipä. Tuoreena aamusta iltaan.